No niin, käyköhän peremmälle. Mennään tänne pannuhuoneen puolelle. Nämä on tämmöisiä mukava hämäriä paikkoja. Ja täällähän on tämmöinen ilmavesilämpöpumpu sisäyksikkö. Tässä tapauksessa on kyse niin kuin täysjärjestelmässä, jossa on vesivaraaja mukana. Ja näitähän on sitten myös niin kuin rinnalle asennettavia. Eli silloin siellä täällä sisäpuolella on semmoinen pienempi sähkökaapin kokoinen yksikkö. Ja siitä sitten ohjataan lämpö vesivaraajaan, mikä on sitten erikseen. Mutta tässä tapauksessa on tämmöinen täysjärjestelmä. Tämmöinen jääkaapin kokoinen laitteisto. Ja täältä sitten lähdetään jakamaan lämpöä tuonne lämmitysverkostoon. Ja täällä tehdään käyttövesi myös. Elikkä täysjärjestelmästä puhutaan tässä tapauksessa. Tämän lisäksi ei tarvitse mitään lämmitysjärjestelmää, muuta lämmitysjärjestelmää. Ja ilmavesilämpöpumpussa on tosiaan, jos mietitään sitä, että miten se lämpö tuotetaan, niin ulkoyksikkö ottaa sen lämmön ilmasta ja sitten maalämmössä taas se ottaa sen maasta. Eli siinä on niinku se suurin ero. Ja ilmavesilämpöpumput pystyy tuottamaan sitä lämpöä ilman niinku sähkölämmitystä niin suunnilleen sinne 15 asteeseen asti. Toki siinäkin sähkö voi olla hetkellisesti jo mukana. Ja jotkut pystyy tuottamaan sinne miinus 20:kin, jopa vähän yli. Ja sen jälkeen otetaan sähkö kaveriksi sinne. Nykyjärjestelmillä niin pärjätään tämmöinen normaali suomalainen talvi, niin pärjätään hyvin pitkälle ihan tämmöisellä ilmavesilämpöpumpulla ilman sähköä. Jes! Hienoa, että olit mukana katsomassa lämpötupea. Ei muuta kuin palataan ensi kerralla ja muistahan laittaa kanava tilaukseen. Siitä tilaa painikkeesta klikkaat, niin pysyt aina mukana uusimmissa lämmitysjutuissa. Morjes!